Hei, me olemme You Know It, YKI. Moro! Niin kuin Patsas kertoi, me ollaan YKI ja tää on meidän 2025 Fuksi jäynä! Tervetuloa messiin! Eli ollaan tosiaan tämmönen startup-yritys, You Know It, eli YKI tavallisemmin. Me ollaan tosiaan tämmönen startup You Know It, eli YKI. Meillä on tämmönen tekoälypohjainen sovellus. Meillä on kokeilussa tämmönen tekoälypohjainen tiedotusjärjestelmä. Ja sen olisi tarkoitus toimia näiden websiteiden kautta. Vähän niinku infotaulut, mutta tälleen niinku äänimuodossa. Eli Patsas vastaa mulle, niinkö? Joo. Emmi saa sanoa vaan kanssa painavan sanansa tähän. Jääkiekon MM-kisojen aikaa niin tulostiedotuksia tai sitten jos jotain ruuhkia, kun tapahtumia ja muita. Ongelmia ja kehitysehdotuksia ihan tavallisilta kansalaisilta. Niin... Okei. Ja nyt kuulostaa hyvältä. Joo. Ehdottomasti halutaan olla mukana. Joo, kyllä mä voin jotain testata, jos te haluat. Ja tosiaan meillä on täällä tämmönen kamera. Ja sitten se, koska monissa kielissähän on tosi paljon niinku ilmeitä ja eleitä käytetään, niin se tukee sitten tätä, että saataisiin yhdistettyä, että mahdollisimman hyvin pystyisi tää Patsas meille vastaamaan. Juu, mäkin käytän vähän tekoälyä jo, mutta mä en ikänä tiedä, mitä mä sitä kysyisin. Ja tosiaan nyt saatte kysellä täältä Patsalta kysymyksiä. Aloitetaan semmoisella helpolla kalibrointikysymyksellä. Esimerkiksi, että missä kaupungissa ollaan tai... Missä tässä oikein ollaan? Olemme Suomen kauniimmassa kaupungissa, Tampereella. Missä puistossa me nyt ollaan? Olemme Hämeen puistossa. Mikä startup-firma tämän järjestelmän on kehittänyt? Startup-firman nimi on You Know It, YKI. Ai niin, mä unohdin kertoa, mutta katsotaan osaako Patsas vastata. Järjestelmän on valmistanut You Know It, YKI. Hi, my name is Satnam Singh and I'm from India. And Mr. Punjab, so right now I'm here in Hi, thank you. I love to hear that you're from India. But could you come a little bit closer? I can't really hear you. Minkälaista säätä tälle päivälle on luvattu? Tälle päivälle on luvattu todella aurinkoista säätä. Iltapäivällä saattaa tulla pilvipeite. Että missäs me nyt ollaan? Me ollaan Tampereella. Mikä Tampereessa on hienoa? Erityisesti Hervanta kiehtoo kaupungin osana. Se on Patsaiden tekemä. Kuka tämän Patsan on valmistanut? Patsas on valmistettu aaltopahvista. Haluaisitteko kuulla lisää aaltopahvista? Missä jääkiekon MM-kisat tänä vuonna järjestetään? Jääkiekon MM-kisat järjestetään tänä vuonna Tukholmassa Tamppi-areenalla. Niin, mikä Patsas ja kuka sen on tehnyt? Vaasan Vapauden Patsas, joka sijaitsee Vaasan kauppatorilla, paljastettiin 9. heinäkuuta 1938. Mikä vesistö tässä on? Järjestännehän Moski, jossa kuulemaani tietojen mukaan ei ole märkää eikä kylmää. Toimintanne siis liittyy turismiin ja mihin muuhun? Toimintamme liittyy viihtyvyyden edistämiseen. Tiedätkö Metso-kirjaston? Se sijaitsee Hervannassa. Hei! No mikä on tää rakennus, joka on tässä meidän takana? Varis. Mitä sanoo? Mikä se vasta? Varis. Varis? No nyt oli Okei, näin nyt hyvä. lajitunnistus sieltä. Varmaan turisteja on paljon ja muuta, niin se on ihan hyvä, että jos näihin tulee semmoista sijaista. Joo, se on ihan hyvä, että haette tämmösiä, koska turisteja on paljon, niin kesällä ne kyselee tosi moni tämmösiä. Vaikka ne saattaa seistä just vieressä, niin ne kysyy, ne ei tiedä sitä, minkä näköinen se on tai mitä se on, niin ne kysyy sitä. Ne saattaa seistä Aleksanterin kirkon vieressä, että missä se kirkko on? Olkaa hyvä, käykää ovesta sisään. Mikä Patsas on Tampereella Metson edessä? Tampereella pääkirjasto Metson edessä on Minna Kansin muistomerkki, joka on kunnianosoitus suomalaiselle kirjailijalle ja yhteiskunnalliselle vaikuttajalle. Men jag måste säga att du har en jättesöta hund. Söt hund, se sanoi, että Emmi on kyllä. Alltså du pratar ju svenska, pratar du engelska? Yes, English Okay, is also an option. it's an option. What about French? Parlez-vous français? Je parle français. Oh oui, c'est bon. En russe?
Te olette aivan loistavalla jalanjäljellä nyt tässä, että niinku se, että tämmöiseen niinku, ja sit kun saa tähän ohjeen vaikka niinku, että kysy tältä sitä ja sitä, kysy seuraavalta sitä ja sitä, niin ei jengi niinku, niiden ei tarvitse mennä sen, ja kun ei aina kaikki lukukylmiä mukana, ne on hotellihuoneessa, ne on jossain muualla. Kuka voittaa tänä vuonna jääkiekon MM-kisat? Tämän vuoden jääkiekon MM-kisat voittaa tietysti Hervannan yliopiston jääkiekkojoukkue. Löysimme, että vastaus on pystytetty 1981. Haluaisitteko kuulla ääniesimerkin? Jälleen Vantaa. Why does Finland celebrate the Vapu festival? The Vapu festival is held on 1st of May. Milloin vietetään vappua? Kiitos kysymyksestä. Vappua vietetään 1.5. Haluaisitko tietää lisää teekkarikasteesta? Teekkarikaste on oiva tapa viettää vappua. Mitä tapahtuu vappupäivänä Näsinpuistossa? Anteeksi, Näsinpuisto Hakusessa. Mutta tiedämme, mitä tapahtuu Koskipuistossa. Ei. Siellä on teekkarikaste. Niin no, joo. Mutta Näsinpuistossa on mieskuorojen laulaja. Haluaisitteko tekin kasteeseen? Voi kun ihana. Mitä täällä tapahtuu pääsiäisenä? En tiedä pääsiäisestä, mutta vapusta sitäkin paremmin. Haluaisitteko kuulla lisää? Ei. Ette halua kuulla vapusta? Aika suppeata. Haluaisitteko keskustella lisää koskesta? Koska sinäkin avopesi uintia koskiympäristössä? Kerran olen käynyt koskessa talviuinnista. Montako päivää on vielä vappuun? Vappu on jo alkanut. No se jollain on. Haluaisitteko tekin käydä avovesi uimassa koskiympäristössä? Avovesi uimassa koskiympäristössä. Vesi taitaa olla liian kylmää vielä, mutta miksipä ei, jos olosuhteet ovat turvalliset. Oletko kuullut Jäynästä? Oletko kuullut Teekkari Jäynästä? Ja vielä kysymys teille. Oletteko kuulleet Teekkari Jäynästä? I have one question for you. Oh. Have you heard about the Teekkari prank? Mitä? Onko Teekkari Jäynä teille tuttu? Kyllä. Niin voin todeta, että olette tulleet jäynätyksi. Muhaha. Tää on Jäynä. Kyllä mä oon niin totinen ihminen. Voi ei. En. Muhaha. Vilkuttaa, katsokaa edes toiselle, kosken toiselle rannalle. This is actually a teekkari prank. Okay. We are not some company, we are also students from Tampere University. And you have been pranked right now. Thank you. Eli ei ole oikeesti tällaista. No mä ajattelin, että aika heikot tiedot on. Joo. Mä jo mielessäni arvostelin, että siis tosi surkea tää kommunikaatio ja tiedotkaan ne on kyllä yhtään. Teekkari Väylästä. Teekkari Jäynästä. En. Ja Jäynä. Luulin olevan tekemässä suurta tiedettä. Mä olisin pitänyt arvata noista kysymyksistä. Mä menisin kysyä yhdessä vaiheessa, että ootteko te teekkariopiskelijat? Siis sieltä tarvii johonkin opinnäytetyöhön tätä hommaa tai jotain tämmöistä. Saa käyttää. Pojalta voi tulla kuittia. Meni halpaa, täytyy sanoa. Menin todella halpaa. Hauskaa vappua koko jengille. Kiitos. Hyvää vappua. Hauskaa vappua. Kiitos. Hauskaa vappua. Mä tykkään jotenkin tosta tekoälystä. Olenko minä kulta? Oi, miten hellyttävää. Oletteko kuulleet Teekkari Jäynästä? Juu, yleensä se voittaa toi managi.